Pitsimissi 1995 kisan finalistit, eli nämä 10 valittua onnellista tyttöä ovat sitten tänään Rauma TV:n vieraina. Ja ensimmäisenä meillä on tyttö Vammalasta. Kerro nimesi ja ikäsi. Olen Anne Välimaa, 19 vuotta. Miten päätit lähteä tähän Pitsimissi-kisaan mukaan? No, mulla on yksi ystävä Raumalla, joka pyysi, että mä lähtisin tähän mukaan ja mikä ettei. Onko sulla kokemusta missikisoista tai tällaisista vastaavista? Joo, mä oon ollut missatakuntakisoissa tänä vuonna ja sit Pyhäjärvi neitokilpailussa. No miten pärjäsit? No en päässyt kärkeen. Meillä on tässä semmoinen pieni ekku jokaiselle, että me ollaan haettu tuolta Rauman museosta tuollainen esine jokaiselle tarkasteltavaksi. Jokainen saa siis erilaisen esineen. Mitä mieltä olet, että mikä tuo sun käsissä oleva esine? Joo, tämä on ihan selvästi tuo puutarhassa, kun nyppii rikkaruohoja, niin tällä voi aina sitten pyydystellä noita kärpäsiä ja hyttysiä, kun ne kiusaa. Joo, suurelle yleisölle voidaan kertoa ja muillekin tytöille, että nuo ovat piippaussakset. Niin tuollaisia on käytetty aikanaan. Kuinka paljon tuollainen hiuspehko, kun sullakin on, niin vaatii työtä ennen näin esimerkiksi huomista finaalia? No todennäköisesti huomenna sitä laitetaan aika, jos pesu lasketaan mukaan, niin tunti on jotain, että ei sen kauempaa. Mutta... Montaks purkkia spreitä menee? Pieni suhaus sinne tänne. Mitä mieltä olet yleensä tällaisesta Rauman Pitsimissi-tittelystä ja mittelystä, että onko tämä ihan paikallaan muiden Suomen missikisojen joukossa? On varmasti, että kyllä joka alalla nykyään, tai joka alaan liittyviä kisoja on, ja ihan tämä on varmasti mukava ja asiallinen juttu. Onko sinulla tulevaisuuden kuvat selvät, mitä tulet tekemään? No, suunnitelmissa ja unelmissa on radiotoimittajan ammatti, mutta saa nähdä sitten. Entäs tämän päivän arkiset aherrukset, mitä ne pitävät sisällä? No, työkseni mä toimin bingoemäntänä ja vastaanotan veikkauksia. Ja sitten teen radio-ohjelmaa. Vammalassa? Just. Minkä tyyppistä ohjelmaa? Paikallisradioiden soitetumpien levyjen top 20-listaa. Entä oma musiikkimieltymyksesi? Mitä kuuntelet? No, aika paljon ulkomaalaista musiikkia, mutta jonkun verran myös kotimaista, että semmoista monipuolista. Ja lauantain Pitsimissi Karkelosta, minkälaista sijoitusta itsellesi veikkaat? No, tietysti kärkeen toivotaan, mutta en mä tiedä. Kokemushan se on joka tapauksessa, että ihan mukavaa muutenkin. Onnea ja menestystä huomisen kisaan. Kiitos. Ja seuraavana numero 2, eli Ulvilan tyttö. Kerropa nimesi ja ikäsi. Olen Satu Mäkiä, 17 vuotta. Ja mitä teet normaalisti tällainen siviilissä? No, harrastan ratsastusta ja uimista ja sitten lenkkeilyä, käyn myös kuntosalilla. Ja mä katselin lehdestä, kun teitä esiteltiin tuossa kuluneella viikolla, niin olet käynyt muun muassa ammattimallikurssin. Onko se nyt oikea titteli sitten? Joo, se on ihan sillä nimellä, että viime keväänä kävin. Onko sulla tulevaisuuden kuvat siinä, että mahdollisesti löytäisit ammatin mannekiini- ja malliuralta? No, sehän on se sitten toiveena, mutta myös ihan oikean ammatin haluan. Elikkä haluaisin matkailulinjalle. Oikea ammatti, eikö valokuvamallin ja mannekiinin ammatti olekaan oikea? No on sekin tietysti oikea ammatti, mutta oikein sellainen luettu ammatti. Joo. Entäs matkailualalta, mitä haluaisit siinä sitten tehdä? No, lähinnä ollaan niin kuin matkatoimiston virkailijana tai vastaanottovirkailijana hotellissa tai jotain vastaavaa. Jos nyt kuitenkin palataan noihin malliasioihin, niin löydätkö maailmasta ketään lempimallia, sellaista kuumaa nimeä, joka olisi sun suuri idoli? No, ei nyt oikeastaan idoleita voi tai sanoa nimetä sillä lailla, mutta on näitä monia sillain hyviä, että esimerkiksi Cindy Crawford. Tenköhän arvasin. Mennään tuohon pieneen esineeseen, joka on sulla kädessä. Kerropa, mikä se on. Joo, tämä on pieni merkkivalo. Se on pieni merkkivalo. Menee vaikka metsässä hukkaan, niin täällä voi näyttää sitä. Mahdollisesti joo, mutta lähinnä tuolla katkotaan sikarin pätkiä, että ei liipannut ihan läheltäkään. Onko sulla kokemusta näistä missia? Vastavallisista mittelyistä, jotka en ollut? No, aika vähän, että on yhdessä kisassa ollut aikaisemmin.
Ja mikäs kisa se oli? Se oli tämä mansikkatyttökisa ihan viime viikolla. No kuinka kävi? No sinänsä, että oli hieno kokemus, mutta ei tullut mitään. Sijoitusta niin. Ei löytynyt ainakaan vielä. Ehkäpä sitten jatkossa. Se on Tulvilan tyttöjä, joten varmaan tällä hetkelläkin käynnissä olivat Porin jatsit merkitsevät sulle jotain. Mitä? No, käyn siellä sen verran katsomassa menoa ja meininkiä, kun kerkeen töiltä. Pidätkö itse jazz-musiikista vai mikä on lähinnä sua? No, mä pidän aika lailla monenlaisesta musiikista, että en nyt välttämättä ihan jatsista, mutta tosi monesta erityyppisestä. Eli esimerkiksi kun Raumalla on Rauma Blues, niin sut voitaisiin jopa siellä nähdä. No kenties. Siinä kaikille pojille tiedoksi, että mahdollisesti nähdään. Mitä odotat huomisen päivältä, eli lauantai-finaalilta? Mitä siellä tullaan tekemään? Onko sulla tietoa ja miten tuo ilta tulee menemään? No meille on annettu kyllä aikataulut, mutta lähinnä odotan vähän sitä mukavaa kokemusta. Onko sitten tulevaisuuden kuvissa mahdollisesti Miss Suomen kisat tai jotkut vastaavat isommat? No kenties, että ei sitä ihan vielä osaa sanoa. Saa nähdä. Me toivotetaan sulle oikein paljon onnea lauantaille ja kiitoksia. Kiitos. Ja edelleen läheltä Poria. Eli äsken oli Ulvilan tyttö ja nyt sitten tulee Kankaan päästä. Kerro nimesi ja ikäsi. No mun nimi on Merja Mäki ja mä oon 24-vuotias. 24, eli sä oot joukon nestori, jos voitaisiin tuollaista nimitystä käyttää. Mikäs siinä on, että nuo missit yleensä pakkaavat olemaan sellaista 20 joukkoa? Jaa, ehkä se on siinä, että sanotaan, että neito on 17-vuotiaana kaunein, että kai sitä sitten alkaa yli 20-vuotiaana ja vähän rypistyy. Eli tuossa voisi niin kuin Satulla jo sitten pistää vähän ennakkosuosikin painetta. Mitä teet siviilissä, eli missitittelyiden ulkopuolella? No mä opiskelen Porissa ulkomaankauppaa tässä ammattikorkeakoulusysteemissä ja sitten nyt mä oon tällä hetkellä kesätöissä Porissa tämmöisessä ulkomaankaupan harjoittelupaikassa, eli mä oon tämmöisessä vientifirmassa tai tämmöisessä huolintafirmassa, että mä teen näitä laivapapereita, kun laivoja lähtee satamasta. Mitä sä teet tulevaisuudessa, sit kun susta tulee iso? No nyt mulla on 2 vuotta opiskelua vielä jäljellä, että sitten mä valmistun ammattikorkeakoulun merkonomiksi ja toivon, että saisin tämmöisen hyvän ulkomaankaupan työpaikan, että mieluiten tietysti ulkomailtakin. Ja sitten tietysti toivon, että näiden mallihommien kautta löytyisi vähän tämmöisiä jotain juontotehtäviä tai tällaista esiintymistä. Oletko kauan tehnyt mallihommia? No mä oon 2 vuotta sitten käynyt tämän ammattivalokuvamallikurssin, mutta en mä mallinteita varsinaisesti ole paljon tehnyt, että vähän nyt kilpailu. No minkälaista menestystä on tullut? No mä oon nyt tänä kesänä päässyt noista alkukarsinnoista niin tähtityttökilpailussa ja sitten tässä hymytyttökilpailussa jatkoon, että saa sitten nähdä, miten käy sitten semifinaaleissa. Sitten mennään taas tuohon värkkiin, joka sun kädessä on. Kerropa, mikä se on. No, mulle ei kyllä aavistustakaan. Täällä näkyy olevan jotakin tuhkaa, että en osaa kyllä sanoa, mikä tää olisi, en osaa arvata. Koitaisi nyt joku pieni arvaus löytää, että mihin tuota mahdollisesti voisi käyttää. Tähän mielessä arvaukset on mennyt vähän niin. Tämmöinen tupakan tumppauslaite. Itse asiassa se on aika lähellä. Se on nimittäin kynttilän sydämen niistin. Eli aha, sillä on tuo sydän, eli se lanka sitten leikattu pois. Joo. Tukahdettu. Mitäs mieltä olet siitä, että Suomi lähti mukaan EU:hun? No mun mielestä niin siinä on varmasti paljon hyvääkin, mutta huonoakin, että mä olin vähän sillä kiikunkaa, kun tämä oma mielipide on, että en tiedä siitä. Toivottavasti se tuo tullessaan sillä hyviä puolia. On siinä ehkä mun oman ammatinvalinnan kannalta kuitenkin hyvä, että jos sitten paremmin saisi Euroopasta harjoittelupaikan tai tällä kun valmistuu, niin niin ainakin ilmeisesti näyttää siltä, että Suomesta on erittäin paljon nuorta lahjokasta kykyä lähdössä tuonne Eurooppaan tekemään töitä. Aiotko tehdä samaa sitä? No ehkä joo, mahdollisesti. Huomiseen finaaliin, miten aiot valmistautua? Nukutko ensi yönä ollenkaan? No joo, mä oon menossa Porin jatseille, koska siellä on tämä mustan jatsin yö, niin kuitenkin vähäksi aikaa. Ja kai sitä kuitenkin täytyy sit suht ajoissa mennä nukkuun, että on aamulla virkeä. Onnea ja menestystä huomiseen. Kiitos. Ja sitten mennään Rauman tyttöön. Nimesi ja ikäsi. Mä olen Katja Louhema ja 18 vuotta. Sä oot lukiossa. Joo. Missä lukiossa? Aronahteen lukiossa. Eli kirjoitat ensi keväänä. Joo.
No, pistäpä veikkaus, mitä vuoden päästä sitten lukee papereissa. No, en osaa nyt arvata vielä. Miten sitten koulu on tähän mennessä mennyt? Ihan keskikertaisesti, ei mitään valittamista. No, millä mielellä lähdet mukaan tähän vitsimissikarkeloon? No, se tuli itse asiassa yllätyksen, että mä pääsinkin tähän mukaan, että kun mun äiti lähetti ja sitten vaan lehdestä satui lukemaan, että mä olin päässyt tähän mukaan. Se tuli todella yllätyksenä. Onko sulla minkälaista mielipidettä missikisoista yleensä? Nehän jakaa mielipiteet todella moneen. Niin, no mä ehkä ajattelin, että ei mun mitään sitä vastaan ole. Että kyllä mä uskon, että ihan tarpeellisia siinä mielessä, että niitä tarvitaan näitä voittajia ehkä kaikki tapahtumia ja tällaisia. Mutta itse asiassa tämä hallitseva vitsimis, eli Heidi Oranen, on aika pimenossa kuitenkin ollut julkisuudessa. Miten Raumalla sun mielestä pystyttäisiin vähän hyödyntämään enemmän vitsimissiä? No joo, ehkä tarvitsisi saada enemmän jotain sponsoreita tähän mukaan. Ja sitten tietysti, jos on sellainen esiintymiskykyinen vitsimissi valittu, niin kyllä mä luulen, että sit enemmän julkisuuttaisikin se saisi. Sulla on vähän iso tuo vempain tuossa kourissa. Kerropa nyt, mikä se on. Mä en itse asiassa oikein tiedä, miten tämä toimiikaan, mutta mä veikkaisin, että olisi joku semmoinen, että otetaan tuhkaa jostain uunista pois. Kovasti tuhkapitoista nämä selitykset. Joo, näyttää vähän semmoiselta. Tuo itse asiassa tuon kahvin paahtamisen tarkoitus. Joo, joo. Ihmeellisiä tavaroita on ennen vanhaan. Mitä sitten tulevaisuudessa tulee tapahtumaan sun elämässä? No, sanotaan, jos tulee hyvät paperit vaikka. No sitten tietysti yliopisto, mä pyrin lukemaan lakia. Eli juristiksi? Joo, se olisi haaveammatti. No, onko sulla intohimona katsoa kaikki tollaset lakia yleensäkin sivuavat TV-sarjat? No, täytyy myöntää, että kyllä niitäkin tulee katsottua. Mitäs mieltä muuten olet Raumasta sitten kotikaupunkina? No, tää on ihan kiva tämmönen pikkukaupunki, ettei mun mitään valittamista ole. Pitäisikö tänne saada kuitenkin jotain temmelystä lisää? No, voisi se tietysti ihan joskus olla hyvä, ettei tää nyt kuitenkaan niin hirveästi ole kaikkia menopaikkoja tai tällain. Eli menossa pitäisi päästä olemaan. No, aina joskus on hyvä. Entäs miten käy huomenna? En osaa yhtään sanoa. Minkälainen päivä sulla muuten huomenna sitten on, mitä lauantai pitää sisällään? No, tietysti näitä kaikkia kampaajalla käydään ja valitsemassa vaatteita ja sitten harjoitellaan huomenna sitä iltaa varten. Tsemppiä huomisiltaan. Kiitos. Kiitoksia. Ja edelleen Raumalinjalla jatketaan, eli kisan toinen raumalainen. Kerropa nimesi ja ikäsi. Lotta Lipsanen, 21 vuotta, ja täytyy korjata tämä väärinkäsitys, että mä en itse asiassa ole raumalainen muuta kuin tämän kesän ajan. Mä oon Keravalta. Ai, sä oot Keravalta. Mitäs teet näin kesän täällä Raumalla? Mä näyttelen Rauman kesäteatterissa. No, sitten on melkein varmaan turha kysyä, että mitä tulevaisuudessa elämä tulee pitää sisällä, vai onko tuo näyttelijäammatti haaveena? No, sillä alalla ainakin toivotaan, että pysyy. Mä opiskelen laulua ja tanssia ja teatteria. Kerro vähän tarkemmin. Mä opiskelen Ruotsissa semmoisessa koulussa, Performing Arts School. Ja meillä on niin kuin pääpaino on tanssilla ja sitten meillä on laulutunteja ja teatteri. Ja useimmat varmaan sieltä tähtää johonkin musikaaleihin ja vastaaviin. Aha, aika mielenkiintoinen uran valinta periaatteessa. Mitkä sun vahvimmat puolet esimerkiksi tanssijana on? Mä oon ehkä sellainen pehmeä ballerina-tyyppi enemmän kuin sellainen räväkkä jazz-tanssija. Ja se on vähän semmoista vaihtelua kuitenkin aika pitkälti ilmeisesti. Ollaan tuollaisia primadonnamaisia, sellaisia todella jazz-tanssijoita. Joo, meillä on tanssia ihan laidasta laitaa. Meillä on stepistä, akrobatiaa ja kaikkea sieltä väliltä. No, sä opiskelet Göteborgissa. Minkälainen kaupunki tuo tulevien MM-kisojen näyttely on? Se on ihana kaupunki. Se on todella sellainen sympaattinen. Siellä on sympaattinen ilmapiiri ja ystävällisiä ihmisiä ja kaunis kaupunki. No, mitä sä pärjäät kielen kanssa? Hyvin. Ei ole ollut mitään ongelmia. Mä oon aina tykännyt ruotsin kielestä ja ollut sillä innostunut.
Kyllä se käytännössä kummasti karttuu se kielitaito. Onko siellä muistamaista sitten opiskelijoita kuin Ruotsista ja nyt Suomesta tietysti? On aika monia norjalaisia ja sitten on muutama tanskalainen. Onko teillä paljon yhteistyötä siellä opiskelijoiden kesken ja minkä tyyppistä sitten on, jos teillä on? No eipä juuri, että kaikki on niin kuin oman etunsa kannalla. Joo. Sitten tuo ihmeellinen museokalu, mikä se mahtaa olla? Jaa, tämä on kyllä kauhean kaunis esine. Mä käyttäisin tätä ehkä kun leipä on kuuma, niin mä tykkäisin tämän siihen nostaisin, ettei tarvitsisi käsi koskea. Nyt meni kyllä lähellä, nimittäin se on todellakin se leipään liittyvä, sillä reikäleipä nimittäin. Ne reijät syntyy tuolla ja ne pienet reijät siinä. Nyt ollaan jo lähellä, että varmaan tänään on osataan jossain oikeankin. Miksi lähdit mukaan pitsimissikisoihin? Ihan uteliaisuudesta. Mä en ole ikinä ollut tällaisissa vastaavissa mukana ja tosiaan niin kuin kiinnostuin, että kaikkea pitää kokeilla. Kaikkea pitää kokeilla, mutta toi ei voi jättää mua kysymättä sun mielipidettä Carmen Mäkisen edesottamuksista. Musta se on ihan okei, jos siitä itse tykkää, niin mikäs siinä? No olisit sä itse valmis samanlaisiin tempauksiin kuin Carmen Mäkin on tehnyt? En tiedä, en ainakaan nyt. Mitä odotat lauantai-päivältä? Uusia kokemuksia ja katsotaan, miten menee. Onnea ja tsemppiä. Kiitos. Ja kisan kolmas raumalainen sitaateissa jälleen kerran. Eli kerron nimesi ja ikäsi. Mä olen Mari Nyrökorpi ja 23 vuotta. Niin sä käyt varsinaisesti on Raumalta, vaan sut toi tänne ilmeisesti opiskella. Joo, mä oon sanonut Siika siis koko pienen ikäni ja nyt Raumalla 3 vuotta. Ja sit vuoden on ollut ihan vakituinen raumalainen, että vaihdoin kirjat. Oho, no pitääkö tuo sitten kutisa, että mahdollisesti tulevaisuudessakin sä asuisit Raumalla vai onko sulla haaveena lähteä sitten joskus muualle? No jos töitä on, niin sitten terveisiä vaan kaikille. Niin sä oot OKL:ssä vai? Joo. Oot sä lastentarhapuolella vai luokanopettaja? Musta tulee luokanopettaja. Miksi? Miksi? No mä tykkään olla lasten kanssa hirveästi, että ehkä se on se tärkein kysymys. Se on jonkinlainen kutsumus mulle, että mä haluan tehdä töitä, että se antaa mulle hirveästi, kun mä oon niiden lasten kanssa. Niin sä haluat nimenomaan luokanopettajaksi, mikä tarkoittaa tässä tapauksessa, että sun pitää melkein tietää kaikki. Vai aiot sä erikoistua vielä joku päivä jollakin tiettyyn? No mekin erikoistutaan, että mä erikoistun alkuopetukseen ja musiikkiin. Nykyään on menossa opetus siihen suuntaan, että ei opettajan tarvitse tietää kaikkia, vaan ne pienet lapset saa myös itse etsiä tietoa paljon. Miten valitsit opiskelupaikaksi Rauman? No se on tässä lähellä ja pieni, mukava, kiva paikka, että ihan sen takia. No teitä näkee jäähallissa aina talvisin katsomassa Rauman Lukon pelejä. Oletko sä hillunut siellä muiden mukana haalarit päällä? On. Keltaiset haalarit vaan vilkkuu, kun siellä kannustetaan. Oletko sä Lukko-fani vai oletko sä Ässät-fani? No mä oon ollut Ässät-fani ja olen vieläkin, että jos mä sanon, että mä en ole Ässät-fani, niin mut varmaan nujerretaan kotona. Mut kyllä niin kun ne menee sille ihan tasavertaisesti, että Lukko on kova sana myös. No tuo nyt ei varmaan ole välttämättä Lukko, mutta mikäs tuo on tuo esine? No mä en tiedä, musta tuntuu, että tää on jotenkin tekemisessä, olisiko tää juuston kanssa. Tästä olisi kivat kuviot juusta. Joo, varmaan saisi kyllä joo. Niin opettajahan ei tarvinnut tietää kaikkea, eikö näin ole? Toi itse asiassa valokuvan kuivaustelin. Ai jaa, no. Kaikkea kanssa. Mitäs mieltä olet miesten missikisosta? Miesten? No ihan jos miehet tykkää, niin se on ihan hyvä asia, että sinne vaan. No kumman nostaisit oikeaksi kisaksi? Suomessa valitaan vuoden mies ja Mr. Finland. Kumpi nyt sitten tuo enemmän ihmisten eteen kaikkein komeimmat ja kauneimmat miehet? No mä en osaa kyllä sanoa, että kyllä ne varmaan kumpikin on ihan hyvät kisat, että mä itsekään niitä niin hirveästi seuraa, ihan vaan silleen. Ai jaa. No mitä huomenna tulee tapahtumaan tuolla Rauman torilla? Valitaanko sinut pitsimissiksi? En tiedä, toivottavasti. Nyt on mukana niin paljon kivoja tyttöjä, että ihan kuka vaan valita, niin varmasti on sopiva siihen. No jos nyt sut valitaan, niin mitä sä tulet tuon tittelin eteen tekemään? No mä toivon, että sais jonkinlaista
työtä täältä Raumalta ja pääsee edustamaan erilaisissa paikoissa. Et ihan sellaista odotan. Me toivotetaan onnea ja menestystä sulle huomisen kisaan. Joo, kiitti. Sitten tyttö uudesta kaupungista. Nimi ja ikä. Olen Marika Lehtonen ja 19 vuotta. Ja kuulemma kauhea urheilufanaatikko. Pitääkö paikkansa? Kyllä pitää. Sä oot pikkutytöstä asti harrastanut urheilua. Kuinka laaja skaala sulla on? No siihen mahtuu ihan tennis, hiihto, ringette, ihan kaikki uimista. Onko toi urheilun suuntautuneisuus niin perua mahdollisesti isältä tai äidiltä? Tai jotain kyllä vasta? Se varmaan on tullut jo isältä. Mitäs isä on harrastanut? Joskus pelannut jääkiekkoa. En mä usko, että missään kovin korkeassa sarjassa, mutta kuitenkin pelannut. Eli sä voit ainakin sitten isälle kehua, että oot pärjännyt paremmin urheilussa, kun sulla on SM-pronssia ringetestä. Joo. Minkälainen teidän ringetteporukka tulee tulevalla kaudella olemaan vai pelaat sä vielä? Kyllä mä pelaan, jos on vaan mahdollisuus. Että mä oon nyt lähes tuonne Tampereella opiskelemaan. Jos vaan kulkee bussit ja junat tuonne Raisioon, niin sit pelataan. Kyllä mä halusin hirveästi pelata ja on tavoitteena 96 MM-kisa tuolla Tukholmassa. Oho. No Tampereelle, mitä menet opiskelemaan? Liikunnan ohjaajaksi. Katso. Ei Jyväskylään sitten liikuntatieteelliseen korkeaan? No se on varmaan sitten seuraavaksi. Aha. Mikä tuo sun tulevaisuuden ammatti sitten loppujen lopuksi tulee olemaan? No varmaan joku liikuntaliittymä. Ohjaaja, opettaja, joku tämmöinen. Tänä viikonloppuna on pitsimissikisat, mutta sitten samaan aikaan myös Kalevan kisat, yleisurheilu SM-kisat. Mitä sä nyt maltoit jättää katsomatta ne? No, kyllä mä nyt maltoin, että kun mä pääsin tänne, niin ne on nyt pakko jättää. Ootsä kauan suunnitellut lähteä pitsimissikisaan mukaan? No oikeastaan mä en edes suunnitellut, että mut lähetettiin tänne tuolta ylioppilasjuhlista. Yksi nainen sanoi, että mä otan tässä nyt tällaisen kuvan ja lähetti ja ihan yllätys oli, kun mä pääsin tänne asti. Sitten mennään tuohon pienen esineeseen. Mikä sulla on kädessä? Joo, mä katsoin, että oli vähän monimutkaisen näköinen. Juhan tässä lukee, sen mä tiedän, että ne tekee semmoisia puisia kukkia. Mutta tästä mä en osaa kyllä sanoa, mikä tää on. En tiedä. Vanhoista esineistä kyllä tykkää, mutta on vähän monimutkainen. Korurasiaksi mä aluksi luulin, mutta ei tää kyllä korurasia ole. No kaikilla tietämättömyydellä mäkin veikkaan, että tuo liittyy kuppaukseen, eli tuo suonirauta. Ai joo. Rasia on aika näppärä, mutta tuo sisältö sitten on vähän sellainen vereen viittaava. Mitä mieltä sä oot muuten kotikaupungista, suuresta kaupungista? Se on ihan kiva kaupunki kesällä, mutta talve siellä on kyllä ihan liian hiljasta. Niin siellä on ollut todella paljon ongelmia työttömyyden kanssa. Luulet sä, että ne joku päivä tullaan poistamaan sieltä jollakin tavalla? Toivottavasti. Että kyllä sieltä on lähtenyt kyllä ihmisiä, mutta on tosi paljon työn perässä pois, että siksi varmaan se on yksi syy, miksi siellä on niin hiljaista talvisi. Kyllä siellä kesällä käy turisteita todella paljon. No riittääkö nuorelle naiselle tarpeeksi iltajamipaikkoja? Kyllä siellä on kyllä menopaikkoja paljon, mutta mä en nyt niin hirveästi käytä niitä. Sitten kun mä töiltäni kerken, niin kyllä mä sitten varmaan jonnekin muualle lähden. Punttisalille. No se ei varmaan kyllä siihen aikaan onkin. Mahdatko ehtiä huomenna vielä käymään salilla vai? Ei, kyllä mä ajattelin, että tämän viikonlopun mä pyhitän, että ensi viikolla sitten taas aloitetaan. Me toivotetaan onnea sulle huomisen kisaan. Kiitos. Sitten meiltä löytyy naapurikaupungista Porista tyttö. Kerro nimesi ja ikäsi. Mä oon Riina Lähteenmäki ja 18 vuotta. Eli just täysikäinen. Mitä se merkitsi sulle tuo täysikäiseksi tulo? No, pääsi ainakin laillisesti ravintolaan ja sitten sai ajokortin. No, onko siellä tullut laittomasti sitten käytyä? No, niinkin voi sanoa. No joo, nyt alaikäisenä. Vähän varovainen sanoissa. Mitä sä muuten teet siviilissä? Mä oon lukiossa ja nyt kesällä mä oon ollut tuossa Porissa Isokarhussa, tällainen kauppakeskus, siellä kahvilassa töissä. Ja vielä olisi viikko jäljellä ja sitten pari viikkoa lomaa ja sitten mennään kolmosella lukiossa. Minkälainen koulumenestys sulla on ollut? Se on ihan semmoista keskinkertaista 8 tasoa. Joo, no se ylittää me mutkin aika huikeasti. No joo. Miten lähdit mukaan pitsimissikisoihin, mikä oli se suurin syy siihen? No mä oon nyt tänä keväänä käynyt ton mallikurssin ja sitten mä oon ollut parissa kilpailussa ennenpäin. Mä ihan nyt tämmöisiä kokemuksia kerään tässä ja vähän tällainen kiertelen näitä pikkukisoja aikaa.
ennen isompia vai? Joo. Eli sulla on selkeästi tavoitteet jossakin, mitkä ne ovat? No mitä, nyt tässä on vähän isompia kilpailuja ja semmoisia laajempia, mikä ulottuisi ehkä Suomenkin ulkopuolelle, jos olisi mahdollisuuksia. Niin ainakin katsomaan Mr. Skandinavia-kisa, jota tuo Pia Timisevä tuossa mainosti. Aivan. Eli tavoitteet on suuret. Mitkä sitten tälle oikean ammatin suhteen ovat tulevaisuuden suunnitelmat? No eka kun tästä lukio selvitetään läpi, niin sen jälkeen mä oon ajatellut, että jos pyrkisin tuonne kauppakorkeakouluun. Eli kaupallinen ala, mikä siellä kiinnostaa ja mikä on sitten lopullinen päämäärä? Siinä on niin monta vaihtoehtoa ja niin laajalle levittynyt ympäri Eurooppaa ja ympäri maailmaa yleensäkin. Eli sullakin varmaan merkitsee tuo Eurooppaan lähtemisen helpottuminen aika paljon. Kyllä se osaksi on sillä tavalla, että jos kaupallisella alalla meinaa, niin kyllä se melkein ulkomaankauppaan siihen menee. Että se on, vaikka mulla ei nyt kielet ehkä vahvimpia ole, mutta... Luuletko, että sä pystyisit myymään italialaisille vaikka suomalaisen jääkaapin? Oletko sä tarpeeksi pätevä sitten joskus siinä hommassa? En mä tiedä. Kaikkea on pakko yrittää. Kyllä se varmaan saataisiin myytyä niille. Entäs sitten tuo esine? Menisikö kaupaksi? Pitäisi kyllä ensin tietää, mikä se on. Tuskin tämä menee taas sen verran vanhaa, mutta mä luulisin, että tällä voitaisiin tehdä vaikka jotain semmoisia koloja. Siihen voisi istuttaa vaikka jotain kasvoja sitten sinne. Niin, se on niin kuin porkkanoa selkeästi tarkoitettu, että valmiita jo. Joo. Itse asiassa tuo on piippausrauta, jota on käytetty tärkättyjen kaulusten ja vastaavien alushameiden tämmöisen reunan silottelemiseen. Selvä. Mielenkiintoinen esine kaiken kaikkiaan. No sitten täytyy tietysti Porin tytöltä kysyä jatsarimeininkiä. Oletko sä ehtinyt käydä siellä? Joo, kyllä mä nyt tässä iltaisin olen ehtinyt. Eilen mä olin sitten Kirjallinluodon konsertissa siellä James Brown esiintyi. Mahdettiinko me nähdä siellä? En mä usko. Taisi olla muutama muukin no, siellä. Se oli yli 20 000 ihmistä. Aivan. Ehdit sä nähdä oikein siellä tämä James Brownin ja Wilson Pickettin? Kyllä mä ehdin tuon James Brownin näkeen sillä tavalla, että mä olin vähän siellä reunassa, mutta kyllä se sieltä näkyi. No mitä pidit? No, ehkä vähän turhan pitkään sai odottaa häntä. Joo, mies oli istunut kuulemma limusiinissa siellä tunnin ja odotuttanut. Aivan. Aika kova temppu. No, huomenna on sitten kisat, jännittääkö? Ei oikeastaan, että mulla on nyt muutama kisa takana, niin se on tottunut jo tällaiseen. Konkari. Aivan. 18-vuotiaana. Joo. No niin, ei mitään onnea vaan huomiselle. Kiitos. Ja kisan toiseksi viimeisenä meille esittäytyy tyttö Kokemäeltä. Kerro nimesi ja ikäsi. Olen Marika Tuomi, 23-vuotias opiskelija. Ja minkälainen tausta sinulla on sitten, kun ajatellaan missi-titteliä? No mä olen joitakin kilpailuja käynyt kyllä tässä jo läpi, että tänä vuonna missatakuntakilpailun ja sitten viime viikonloppuna olen Suomen neitokarsinnassa mukana. No miten nämä kyseiset kisat ovat menneet? Kiitos kysymästä ihan hyvin, mutta mitään voittoja ei ole tullut. No sitten varmaan odotetaan, että lauantainen toisi sen voiton vihdoinkin. No katsotaan. Aina ei voi voittaa, ei edes joka kerta. Mitä teet ihan normaalisti missikisojen ulkopuolella? No tällä hetkellä mä oon kesälomalla, mutta normaalisti opiskelen tuolla Turun yliopistossa. Aloitan syksyllä nyt jo 5. vuotta siellä. Ja mitä alaa? No kieliä, että mä luen pääaineena germaanista filologiaa eli saksan kieltä ja kulttuuria. Sitten mä luen englantia ja tiedotusoppia. Eli saksa on sulle lähellä sydäntä? Kyllä, mä olin viime keväänä opiskelemassa siellä semmoisen puolisen vuotta. Missä päin? Göttingenissä. Se on suunnilleen ihan keskellä Saksaa, mistä päin vaan katsotaankin, niin melko keskellä. No oliko sellainen sopivasti, että sattui nuo Oktoberfestit? Ei, ikävä kyllä, ei ollut ihan siihen aikaan, mutta kyllä siellä muuten tuli ihan hauskaa pidettyä opiskelulomassa. Mikä siinä Saksassa kiehtoo? No alun perin, kun mä sitä alkanut lukemaan joskus yläasteella, niin mä inhosin koko kieltä, sydämeni pohjasta, kun se oli niin hankalaa. Ja kun mä halusin lukea ranskaa ja sain vain saksan, kun ei tullut ryhmää Ranskasta. Ja sitten toinen vaihtoehto oli venäjäistä, mä en halunnut lukea. Ja sit siinä vaan käynyt niin, että se on alkanut kiehtomaan, kun se on ollut sen verran vaikeampaa kuin muut kielet, että siinä on haastetta ollut enemmän. Onko se ollut toivomuksena, että joku päivä mahdollisesti sä muuttaisit Saksaan? No se ei ole mitenkään poissuljettu asia tosiaankaan, että voin muuttaa sinne päin. No kun sä luet Saksaa, niin osaisit sä kehua Kokemäkeä Saksaksi? Joo, tietysti.
No, antaapa tulla joku lause. No, Kokemäki ist eine schöne kleine Stadt in dem südlichen Finland und es hat insgesamt etwa 10.000 Einwohner. Se on hyvä, että tuo mies tuolla pöydän takana saa sitten pistää tekstityksen tuohon. Okay. Mikäs vempai sulla on kourissa? No sitä mä oon tässä miettinyt jo jonkin aikaa ja ensin mä ajattelin, että tää olisi joku pyydys. Mutta tää näyttää ihan selvästi erittäin vanhanaikaiselta käsiraudalta. Niin no. Ehkä joku kidutusväline. Joo, jos poliiseilla on tollaset tullut tuossa housen taskussa, niin joo, ja tästä ei ehkä tukala paikat. Toi itse asiassa tuo on letkun paikka, eli näin kesälläkin, kun kastellaan nurmikot, aika tärkeä. Joo, että vähän rauhanomaisempi kuitenkin. Varmasti palolaitokselle on myös erittäin tärkeä. Aha, joo. Mitä mieltä sä olet missikisoista? No, missikisoista. No mulle ne on lähinnä sellainen harrastus, että niistä tulee käytyä, mutta ei ne niissä mun mielestä mitään pahaakaan ole. Ihan semmoista ajan vietettä. Vaikka se on ruma sana, eikä tietysti saisi sanoa, niin monet sovinistit ja jotkut feministit jopa sanoo niitä karjakisoiksi. Joo. Eikö tämä vähän ilkeästi sanottu? Kyllä on. Se vähän lehmänäyttelystä nämäkin on kyllä kuullut, mutta jokaisella on oikeus mielipiteeseensä, että siitä vaan. No sitten, koska sä oot Kokemäeltä, niin tuo, se on sellainen maatalouspitäjä, sellainen aika keskellä peltoja ja mettiä oleva paikkakunta. Mikäs Kokemäellä on sitten semmoista, että se kannattaisi nostaa maailmankartalle? No mä oon oikeastaan sitä Kauvatsan puolelta kotoisin, että siellä on vielä vähän semmoista mettäsempää. Siellä on ainakin kesäisin tosi kaunista ja rauhallista ja nättiä luontoa ja tämmöistä. Jos mä markkinoisin, niin mä markkinoisin sitä luontoa lähinnä ja sellaista niin kuin rauhallisuutta ja maalaisidylliä sitten varmaan. No miten sä markkinoisit tulevana pitsimissenä Raumaa? No mä markkinoisin Raumaa taas sitten silleen, että ainakin mulle se on ollut sellainen aika eksoottinen kaupunki. Mä oon tykännyt tästä silleen harvemmin tullut käytyä ja sitten kun on päässyt käymään, niin ihastellut niitä kapeita katuja ja kaikkia vanhoja taloja ja tällaista. Että ilmeisesti lukisin Rauman historian vähän tarkemmin ennen kuin alkaisin oikein sitä myymään. Katsotaan miten käy, onnea. Kiitos. Ja viimeisin, vaan ei vähäisin tietysti täytyy sanoa tässä. Tyttö tulee kaiken kaukimaiselta paikkakunnalta, eli Helsingistä. Kuka olet ja minkä ikäinen? Mä oon Saija Muhonen, 17-vuotias. Eli kisan toinen juniori, ootteko selvittänyt Satun kanssa, että kumpi on nuorempi? Eipä tässä ole kauheasti. No se täytyy selvittää, että kummalle ne paineet sitten huomenna tulevat. Mitä teet siviilissä? No tietysti nyt mä aloitan syksyllä kauppa-oppilaitoksessa opiskeluja. Ja noin muuten mun aika kuluu aika tarkkaan eläinten parissa. Eli mulla on kotona tämmönen pieni koiratrimmaama ja olen myös tosikaan ratsastanut, että talleilla menee myös aikaa. No, mahtaisiko tuo väline kuulua sitten eläinten hoitoon? Mitäs mieltä olet? Mä en usko. Jos hevonen on vähän pahalla tuulella, niin sitä musta tuntuu, että tämä on kyllä joku niin kuin nykyään käytetään tai piiskaa tai remmiä, niin vähän se on lapset ollut tuhmiin. Tämähän vaikuttaa siltä. Onkohan ne pysynyt elossa sen käsittelyn jälkeen? Itse asiassa tuo on pyykkikarttu, eli siellä on sitten pyykistä nuo ylimääräiset nesteet vähän hakattu pois. Eläimet merkitsee sulle siis paljon. Onko sä koko pienen ikäsi ollut eläinten kanssa tekemissä? Joo, eli meillä on aina ollut kotona koira. Ja tosiaan tuossa 5 vuotta sitten mä innostuin käymään koiranäyttelyissä ja sitten sieltä tuli toi trimmaaminenkin. Että eli vanhat hienot leidit tuovat sinne puudeleitaan trimmattavaksi. No vähän niinpä. Kuinka paljon ihmiset tuovat koiriaan trimmattavaksi? Kyllä aika paljon. Että just kun nyt on vasta ihmiset ruvennut mun mielestä ymmärtää sen tärkeyden. Tai se, että kuinka tärkeät koiralla on, että se turkki pidetään kunnossa. No turkista 5, mennään seuraavaan aiheeseen. Miten helsinkiläistyttö on löytänyt tiensä Raumalle pitsimissikisaan? No mä oon ihan pikkutytöstä asti käynyt Raumalla, että mun mummi asuu täällä. Ja muutama vuosi sitten jo puhui näistä pitsimissikisoista. Nyt sitten yllätys, äiti ja mummi oli ilmoittanut tänne. Mä elättelin jo tuossa toiveita, että tämä Rauman pitsimissikisa olisi todellakin saanut jo valtakunnallista
julkisuutta niin paljon, että Helsingissä puhuttaisiin, että sinne on pakko lähteä. Tiedätkö, että onko Helsingissä tietoa, että täällä tällainen kisa järjestetään? Mä en usko. Se on hirveän niin kuin, tosiaan, että kun mä kavereillekin kerroin tästä, niin harva ties tästä Beach-viikosta ja näistä. Että. Mikäs siinä sitten mahtaa olla, että tätä ei oikein osata markkinoida niin laajalti kuin ehkä pitäisi? Jaa, tämä on vähän vaikea vastata. Vai oletko sitä mieltä, että pitäisi? Onko tämä nyt? Kyllä varmasti, koska kyllä kuitenkin Rauma on näkemisen arvoinen kaupunki. Ja kyllä mun mielestä pitäisi tulla katsomaan myös tämä tosi kaunis ja nätti kaupunki. Ja kaikkein suurimmat hulinat osuu tuon Mustan Pitsin yöhön. Oletko käynyt tutustumassa? En ole käynyt, mutta pitäisi varmaan mennä käymään tässä. Se on tuhansia ihmisiä, niin kuin varmaan Helsingin yössäkin. Siellä on aika paljon kaikennäköisiä tapahtumia, mitkä ovat sulle kaikkein lähinnä ja mieluisimpia. Ehkä ne osuu just tuohon vappuun, uusi vuosi, taiteilyä. Siellä on tosiaan aika levotontakin sitten siellä keskustassa. Nyt ei ole pitkän aikaan puhuttu musiikista, mikä on lähinnä sua. No mä sen verran itsekin harrastan musiikkia, että mä laulan. Ja ihan tuollaisia iskemällä ollut, mutta itse henkilökohtaisesti mä tykkään tuollaisesta pienenä vähemmistönä, mutta kuitenkin niin tuollaisesta aika niin kuin rajusta teknosta. Siis ei mistään tuollaisesta. Niin kuin tanssimusiikkikin on ihan kivaa, mutta sitten kun haluaa kerentoutua, niin pistää oteen. Hardcore-tiikkoa. Mm. No sieltä sitten varmasti Helsingistä löytyy tuollaisia rave-paikkoja. Löytyy jo. Eli sä laulat itse, saadaanko me nyt taas laulaa missi? No, enpä tiiä, saan nähdä. No, me nähdään kohta, että saadaanko me laulaa pitsi missi. Onnea huomisen kisaan. Kiitoksia. Kisaa piti alun perin juontamaan Kirsi Syrjänen, joka on tulisuudelma kuvauksissa, eli otettiin sitten Pia Timisevä tähän tuolille istuskelemaan. Tervetuloa Raumalle. Kiitoksia. Ja tietysti onnea. Voi kiitos. Pia nimittäin astui avioliitosatamaan. On, nyt on kihlattu ja toinenkin vieressä. Niin on hehkeetä, että... On, on. Miten nämä 10 kaunokasta on valittu tähän mukaan? Sinne on Kirsille tullut hurja määrä hakemuksia, valokuvia ja kirjeitä, eli on lehdessä ollut alun perin ilmoitus, jossa haetaan pitsimissiä. Sitten ilmeisesti varmaan paikallis-TV, paikallisradiokin on ehkä kuulutellut asiasta. Ja tytöt on sitten saanut kertoa kirjeitse itsestään ja lähettää valokuvan. Ja Kirsi on sitten ruotinut ammattimaisella otteella. Eli syypää kaiken takana on Kirsi Syrjänen. Näin voisi sanoa, joo. No mitä mieltä olet näistä finalisteista, jotka tänne on valittu? Siis onpa onni, etten ole tuomaristossa. Se olisi tosi hankala tehtävä, tosi inhottava tehtävä. Nämä on kaikki tosi hyviä tyttöjä ja
ja niin kuin kuka tahansa heistä valitaan, niin varmaan on ihan napakymppi. Niin kyllä tässä täytyy itsekin myöntää, että todella korkea taso tänä vuonna. Ja aika erityyppisiä niin kuin ulkonäöllisesti sillä tavalla, että on klassisia kaunottaria ja sitten on tämmöisiä hyvinkin mallimissityyppisiä ja monentyyppisiä tyttöjä. Kaikki on niin kuin fiksuja ja on kielitaitoa, kaupallista koulutusta löytyy monelta ja aika avaraa elämänkatsomusta ja tämmöistä. Että niin kuin vaikea sanoa. No tuossa pitsimissikisassa, niin mikä on se kriteeri, valikoima, millä sitten tuo voittaja valitaan? Mä uskoisin, että se on aika pitkälle. Tietysti hyvä ulkonäkö ei ole ollenkaan huono asia, mutta näähän on kaikki tosi nättiä tyttöjä. Ja sitten tietysti varmaan sekin, että kuinka pystyy esimerkiksi hoitamaan työtään. Et sanotaan, että jos nyt on vaikka vuodeksi lähdössä Up with Peopleiin, niin tuskin tulee valituksi. Toivottavasti kukaan ei ole tytöistä lähdössä Up with Peopleiin nyt vuodeksi. Niin. Sitten tietysti varmaan sillä kaupallisella koulutuksellakin on sanavalmius, tämmöinen kekseliäisyys, tilanteista selviäminen. Tänään tuolla tyttöjen esittelyssä, niin siellä oli kyllä tilanteita monenmoisia. Rauman Lukon pojat joutui kyykässä viemään tyttöjä selässään ja tanssittamaan ja vastaavaa. Kyllä täytyy sanoa, että tytöt klaaras tosi hyvin tilanteet. No entäs nämä herrat? No, herratkin klaaras oikein hienosti. Siis mä uskon, että heistäkin tulisi ihan parkettien partaveitsiä, kun vähän vaan treenaisivat. Hyvät naiset, tanssittakaa Lukon poikia vaan. Niin itse asiassa Raumalla hyödynnetään pitsimisiä suunnattoman vähän. Minun mielestäni ehdottomasti liika vähän. Siis jos ihan voisi heittää ideoita, niin kun on maatalousmessuja ja markkinoita ja tämmöisiä koko kansan isoja tapahtumia joka puolella Suomea, niin ei muuta kuin Rauman osasto ja pitsiosasto ja pitsimissi sinne kertomaan Raumasta. Ja siis tämä on uskomattoman kaunis kaupunki. Täällä on vanhaa säilytetty hyvin ja pidetty hyvin. Se on kyllä markkinavaltio, tai monessa paikassa Suomessa ole. Sä oot, Pia, todella paljon juontohommissa kiinni ja se on ilmeisesti sun todellinen leipäpuus. Siitä se tulee, se leipä ja vähän voitakin joskus. Kuinka paljon sä oot missikisojen kanssa tekemisissä? Nyt kyllä täytyy tunnustaa, että kun mä teen noita misterikisoja, on tässä tehnyt viimeiset pari vuotta tänne mainostevelle. Yllätys, joo. Mä teen Mister Skandinaavia. Ja sen vuoksi on tosi mielenkiintoista, mukavaa olla tyttöjenkin kanssa välillä tekemisissä. Kyllä ne ihan erilaisia on. Ehkä kundit jännittää vähän enemmän. Tytöillä on hirveän hyvä henki tuolla keskenään takahuoneessa. Että juttu lentää. Ja muutenkin niin en tiedä, kuinka hyvin tuntevat sitten aikaisemmin ehkä toisiaan, mutta tuntuu, että semmoinen tsemppi on hyvä siellä päällä. Jos se on miehilläkin, mutta tytöt ei jännitä niin paljon. No mitäs me löydettäisiin Suomesta, oli se sitten tyttö tai poikamies tai nainen, niin maailman tason huippumalli. Mutta meillähän on Anselika Kalliot ja nytten tämä Veera Jordanova. Anteeksi nyt kauheasti, jos Veera tai Veeran kaveri katselee, mutta kun mä en ikinä muista sitä sukunimeä oikein. Eikä se ollut Jordanova. Meillä on tosi hyviä malleja. Vienosen Tania, niin ei se nämä ulkomaan keikat, niin ei ne, niin kuin, vaikkei Suomessa hirveästi näkynytkään, niin ei ne lomailua ollut. On meillä paljon hyviä tyttöjä. Lisää vaan niin kuin itseluottamusta mennä sinne. Onhan se tosi kovaa työtä lähteä mallitoimistoja kansioiden kanssa kiertämään. Mutta sitten toisaalta meillä on pari hirveän hyvää mallitoimistoa, jotka tekee kaikkensa puukatakseen tyttöjä ulkomaille. Esimerkiksi joku paparazzi, niin onhan niillä suhteet ihan joka paikka. Onko sulla mitään tietoa, että kuinka paljon Suomessa loppujen oikein näitä missikisoja järjestetään? Ei. Ihan äkkisiltään laskien, niin viimeisen 2 kuukauden aikana mä oon tainnut olla juontamassa 8 tai 9 missikilpailua. Miss Pirkanmaata ja Ylöjärveä. Ja sitten on tietysti näyttelyissä valitaan missejä eri näyttelyissä ja on moottorimissejä ja näin. En mä usko, että mun mielestä se ei kuitenkaan huono asia, koska tytöt saa siitä esiintymiskokemusta. Mistä sitä muualta saa? Sitä voi käydä vaikka kuinka monta mallikurssia, olla semmoisessa peilihuoneessa ja se oma ryhmä siinä ympärillä. Mutta se on ihan eri juttu, kun on 500 ihmistä katsomassa. No ainakin Rauman pitsimissikisasta huomaa sen, että se kiinnostaa edelleen ihmisiä. Oletko sä huomannut ympäri Suomea, että
ihmiset ovat edelleen kiinnostuneita misseistä ja mistereistä. Joo, ja siis ihan niin kuin Rauman pitsimissistä, niin mä oon itse ihan virallisesti kotoisin, syntyisin tuolta Keski-Suomesta, pieni paikkakunta kuin Leivonmäki. Ja sieltä tehdään joka vuosi niin Raumalle pitsiviikoille bussimatkaa, ja Mustan pitsin yö on niin kuin semmoinen, joka sieltä tulee tosi paljon porukkaa. Äitinikin varmaan on taas tässä tulevina päivinä Raumalla, ja kyllä tämä tiedetään ympäri maata aika hyvin. Ehkä ei nuorison keskuudessa niinkään, että pitäisiköhän sitä sitten jotain sinnekin päin kehittää. Eli kyllä se vaan niin on, että missä ja edelleen tarvitaan Suomessa. Tarvitaan, joo. Ja sitä paitsi suomalaiset missit, niin sen lisäksi, että ne on kauniita, niin sen lisäksi ne on aika älykkäitäkin, että hyviä PR-naisia koko Suomelle. Tuossa me ollaan kaikki varmaan samaa mieltä. Kiitoksia Pia Temisenä. Kiitokset.